Hyvää päivää. Poliisi ihmettelee valojen vilkuttelijoita, siis eli tällaisia autoilijoita, mitkä varoittaa esimerkiksi vaikka puhallusratsioista. Ja poliisi ihmettelee sitä. Minä en ihmettele. Esimerkiksi kortiton kuljettaja. Hänellä ei välttämättä ole varaa ajaa korttia, mutta silti yhteiskunta edellyttää, että jotain asioita vaan pitää hoitaa. Silloin lähdetään ajamaan, kun on tarve. Poliisi ihmettelee, siis oikeasti herra Jumala, nämä valtion virkamiehet ihmettelee, kun köyhä kansa, mitä riistetään ja raastetaan, yrittää keksiä erilaisia selviytymiskeinoja. Ja poliisi vaan ihmettelee. Mun mielestä esimerkiksi vaikka pitäisi tulla ihan rehellisesti niin tällainen autokouluki voitais hyvin niin järkeillä silleen että se kuuluisi sellaiseen yleiseen sivistykseen. Eli silloin ei jäisi niinku kiinni tästä kortista ainakaan homma. Ja sitten jollain saattaa olla köyhyydestä johtuen ajoneuvovero maksamatta. Niin ihan hyvä vaan, että ilmoitellaan ihmisille ja varoitetaan, että täällä on nyt taas nämä riistokapitalistiset siniset setät repimässä kilpiä irti sen takia, että ihminen on köyhä. Sitä mä niin kuin ihmettelen, että poliisi ihmettelee tällaista suuntausta. Siis, joo, ihmetelkää vaan, mutta siinä se suurin syy taitaa oikeasti olla, että kansalaisilla on mitä erilaisimpia syitä he vältellä poliisin kanssa minkäännäköistä yhteistoimintaa. Ja siitä johtuen on oikein hyvä, että siellä vilkutellaan niitä valoja, että osataan kertoa tämä asia. Eli tasavero. Autovero on tasavero ja se pitäisi mun mielestä suhteuttaa. Se ei ole mikään ylellisyyskapistus tämmöinen auto. On asioita, mitä pitää vaan autolla hoitaa. Ja siihen pitää antaa kansalaisille mahdollisuus. Ja jos kansalaiset ajetaan noin köyhiksi, niin ihan hyvä vaan, että vilkuttelevat. Joillain on vaan tarve ajaa autolla. Yhteiskunnan muut toiminteet ja muut virkamiehet ja sektorit edellyttävät sitä, että asiat hoituvat. Pitää ehtiä tonne, pitää ehtiä tänne. Jos et ehdi tonne, niin tulee sitten joku viranomainen tuohon louskuttamaan leukaan. Ei edes haluta yhteiskunnassa hoitaa sitä asiaa niin, että kaikki pystyisi nämä kaikki asiansa hoitamaan. Sitten tulee luovioita, siis tarkoitan tällaisia, mitkä luovii asioita eteenpäin, hoitaa asioita, yrittää hoitaa asioita, mutta eivät välttämättä kykene. Niin totta kai poliisia pitää vältellä. Sehän on ihan selvä asia. Saadakseen asiat hoidettua, poliisia pitää vältellä. Ja poliisi ihmettelee tällaista toimintaa. Toivottavasti se ihmettelijä poliisi joskus joutuisi työttömäksi ja joskus joutuisi sellaiseen tilanteeseen, että joku viranomainen huutaa tuolla takaisin, että sun pitää tehdä tälleen, tämä pitää vaan tehdä, jos et tee, niin tapahtuu näin. Ja poliisi huutaa sitten toisella sektorilla, että et sä voi tehdä näin. Ja toinen huutaa, tapahtuu näin, jos et tee näin. Toivottavasti nämä ihmettelijä poliisit joutuisi tällaiseen tilanteeseen. Ei muuta kuin vilkutellaan jatkossakin ne valot sitten siellä, varoitetaan muita tiellä liikkuvia ihmisiä siitä, että siellä on poliisi vainoamassa mahdollisesti. Se on pieni ongelma, tuommoinen kortittaaja tai verot maksamatta oleva henkilö. Se ei uhkaa kansallista turvallisuutta eikä yleistä järjestystä. Jatketaan harjoituksia. Ja siinäpä taas poliisille miettimistä tässä videossa. Hei, hei.
nämä vinossa niin kuin, jotenkin nämä kelalasit. Pitäisi vielä katsoa tätä kokonaisuutta sen verran, että jaksaa ensi viikkoon. Kiitos muuten lahjoituksesta paljon henkilölle, kuka tällaisen teki. Olet saanut uuden viestin omaan kelaan. Pitääkin mennä katsomaan, mitä siellä lukee. Onko meillä omassa kelassa joku viesti? Mistäs me nyt löydetään täältä? Tuolta! Voi vitsi, mä painoin nyt väärin. Nyt ei ole kommentteja ihan sen takia, että mä en nyt jaksa moderoida tätä hommaa täällä. Päästään kaikkien kannalta huomattavasti helpommalla. Jotain meni vikaan. No meni jotain vikaan varmaan. Sivua ei löydy. Mennään sitten tonne. Mun täytyy ottaa tänään unet. Mua väsyttää ihan älyttömästi taas. Mä oon käynyt tänään taas siellä sädehoidossa, niin onks meillä täällä batteria, 97% batteria, noin. Mennään katsomaan. Tähän pitäis latauspiste saada. Tähän pitäis saada semmonen. Käydään katsomassa. Joo. Eipä tullut vielä mitään. Ei ole vielä. Eipä ole eduskunnassa vielä vahvistettu. Ai ai, vetää suonta. Katsotaan. Kesken olevat asiat. Ai ai. Katsotaan tuolta. Päätökset. Tuohon on vasta toi 17,22 € niistä matkoista siis, mitä mä itse kuljen, niin saa sen verran rahaa vai. Katsotaan, lähteekö meillä autot käyntiin, niin mennään nyt sitten itse tuossa loppumatkan. Ai ai. Ai ai ai, kyllä tässä kohta täytyis varmaan käydä köllimään. Mut joo, siis pitää katsoa kokonaisuutta. Eli kun että kun tämä yksinhuoltajalta lähtee 800 € toimeentulosta, niin pitää katsoa kokonaisuutta. Joo. Ei se nyt ihan ole silleenkään, että siis on ja ei. Että kun laitetaan säädettömälle tämä laitos.
ettei kukaan häiritse mua. Että täällä on niinku tavallaan liian hyvä toi sosiaaliturva. Joo, on. Mutta ei siinäkään mitään järkeä. Siis mulla on käynyt sellainen tilanne, että mä olin töissä, niin ulosottomies vei niin paljon, että mä joudun hakemaan sossulan luukusta lisää rahaa. Niin ei ole perusteltua mun mielestä sekään. Mutta nyttehän se tilanne on se, että jos joku on, jollain on alaikäisiä lapsia, se on syystä taikka toisesti joutunut työttömäksi tai tälleen, ettei joku tuet, niin miten se pystyy? Päivähoito maksaa, kaikki maksaa. Eihän se kykene. Mitenkä päin suomalaisella hinnastolla pyörittämään mitään. En tiedä. Kyllä tämä pitäisi, jos ei sitä rahaa pysty antamaan, jos sitä rahaa ei ole, niin kansalaisille pitäisi antaa mahdollisuus kuitenkin semmoiseen ihmisarvoiseen elämään ja semmoiseen elämään, että se pystyy itse järjestelemään olonsa parhaaksi katsomallaan tavalla. Esimerkiksi hakemalla jotain hylättyä purkutavaraa, rakentamalla itse asuntoaan ja antaa sen remontoida ja eristää ja rakentaa niitä asioita. Silleen se olisi ensinnäkin asioissa mitun paljon halvempaa. Se ei maksaisi yhteiskunnalle niin paljon, mutta kun täällä on kaiken näköisillä lakipykälillä estetty se, että sä tarvit rakennusluvan, sä et saa käyttää sä et saa tehdä ei saa tehdä ja tätä ei saa tehdä. Joo, sit se menee vuokranantajan vastuulle. No, vuokranantajahan ei ole hyväntekeväisyyslaitos mun nähdäkseni kuitenkaan. Niin sitten se joutuu nostaa sitä vuokraa, kun nyt tulee ne palovaroittimet saatana tuohon pakolliseksi. Niin kuin vuokranantajan taholta. Niin kyllä se näkyy vuokrissa tai jossain se homma hyvin äkkiä, että se on se ongelma. Tämä on niin kuin hyvää tarkoittavat asiat. Teitä suojellaan, siis huonosti, niin kuin ihmisiä, milloin vittu huonosti asiat, niitä suojellaan niin kuin sellaiseen tilanteeseen, että niillä menee vielä huonommin. Niin ei se nyt ihan oikeasti voi silleenkään olla, mun mielestä. Mutta tällaista tämä on. Pölhökustaa korkit on tuolla eduskunnassa. Kyllä olisi kiva ollut päästä puhumaan näille herkkuperseille, ketä siellä on. Kyllä mä osaan asiallisestikin puhua, jos sikseen lähdetään, mutta ja siellähän olisi joutunut aika sitkeästi siivoamaan suunsa, jos sinne olisi päässyt, mutta silti sen asian voi esittää. Täällä se nyt esitetään tälleen meikäläisen tyyliin ja sillä siisti. Postitalon rakentaminen alkoi 1959 ja nyt se on pistetty jo matalaksi. Tääkin on vähän sääli, että täällä. Täällä niinku pistetään paskaksi kaiken näköistä. Raha puhuu. Kyllä sitä rahaa on, mutta kun sitä kohdistetaan väärin paikkoihin, niin se on se ongelma. Mut joo. Siinä se tilanne nyt sit oikeasti on, että kun täällä niin moni juttu sitten pöntöt puhuu, että katsotaan kokonaisuutta, niin viedään sitten joitain ihmisiltä helvetin monta sataa. Kyllä tässä itsemurhia tulee. Luitteko muuten sellaisen uutisen tuossa, että konkursseja on tullut nyt ihan ennätysmäärä? No, eihän toi nyt ole mikään uutinen. Siis toihan on pikemminkin niin kuin näinhän se kuuluu tällä
politiikalla oikeasti mennäkin. Just tolleen se kuuluu mennä. Että tota, konkurssi on ennätysmäärät. Kyllä tässä niinku pistetään tosta taas tyyppi pihalle. Noin lähti siitä. Oho, sattui vahinko. Mut joo, tällaista tää on, kuulkaas. Nyt mä odottelin, että Kelalta tulisi sitä rahaa. Nyt Kela on jo oikeesti... Missä ne nyt oikeesti? Oli... Mistä mä nyt sen löydän? Eiks mä nyt mistään sitä löydä? Miks se täällä näy? Ei se näy täällä. Päätökset ja muut. Niin Kela on nyt antamassa mulle rahaa tällä hetkellä. Mä oon odottelemassa nyt Kelalta 35,64 €. Ja saman verran pitäisi tulla loppuviikosta. Eli tota... Tältä viikolta Kelalta pitäisi tippua niin kuin ylimääräistä niin periaatteessa 71,28 €. Se lukee laissa. Se lukee sairaanhoitolaissa, että olen oikeutettu sellaiseen. Niin siinä on ihan turha mutistaa, että se niin kuin on, että olisi jotain lypsämistä. Se on jokaisen kansalaisen oikeus ja tota, se lukee laissa. Näin. Se menee, tämä homma. Mut joo, mä lähden nyt tota, otan pienet veronpalautuksesi on maksettu väärin. Nyt kannattaa tämmönen hyvin, hyvin luotettavan oloinen juttu, kun omavero.fi/mytax/info.net/public. Eihän se edes ole vero.fi-alainen domain. Ihmiset noihin menee, se on vaan valitettava tosiasia. Se olisi varmaan ihan sama, kun mä laittaisin jonkun spankki.viheraho.com ja sinne joku S-Pankin sivu, niin tota, siitähän se hyvin sitten kulkisi. Semmosta se on, kuulkaas nyt tää homma tässä, että... Nyt on pörssisähkö taas muuten niin helvetin kallista, että tota, joudun täällä pimeässä olemaan. Hinta on nyt 23 €. Mitäs se muuten ensi tunti? Eikö mitään halpaa tuntia ole tulos? Tämä on firman sähköissä tämä tietokone tässä, kun mä teen tässä näitä radion hommia. Mutta tota, mun käyttösähkö on tuossa pörssisähkössä. Ja näin. Tällaista se on. Mitäs tämä nyt oikein... Nyt oikein menee? Kello on nyt 15. Vittu, se on kello 16 vielä kalliimpaa. 28 €. Tässä kai mun pistää toi jääkaappikin. No ei se jääkaappi nyt paljon periaatteessa kai vie. Mä ottelen muuten sähkölaskua tässä parasta aikaa. Virman laskua ja omaa laskua. Oottelen. Tässä mulla menee tätä pörssisähköä tässä, niin mulla menee päivässä semmoinen 5 kWh. Kyllähän se nyt saatana tekee jo euron tollasilla hinnoilla. Aika kallista siis toisin sanoen. Ai ai. Katsotaan, olisiko sähkölasku jo tullut. Ei ole vieläkään sähkölasku hei tullut. Mikä nyt on? Se pitäisi niinku periaatteessa tulla.
tässä on hyvä, tässä katsellaan, niin nämä on pompsahtanut, mitä kohti talve. Viimeksi oli niin kuin 10. kuukausi, mikä se on, siis lokakuussa. Siis joo, hauskaahan tämä nyt oikeasti sitten on. Tai tämä nyt oikeastaan niin hauskaakaan ole. Tämä on oikeasti aika tietyllä tavalla vituttavaa, mutta täällä on niinku lokakuussa ollut 129 euroa ja sitten nyt kun hinnat on vähän jalostunut, niin marraskuun lasku olikin sitten 270, tai se on ollut lokakuun lasku, mutta siis marraskuun eräpäivä 270, ja mä veikkaan, että nyt se on vittu 350. Toi sähkölasku siis tuolla firman puolella. Mutta senhän saa onneksi vähennyksiä, että se on sikäli ihan hyvä juttu, että vähän, mutta onhan se nyt oikeasti ihan helvetistä. Joo, mä tainan ottaa kulkaa sunet tässä nytten, niin kaikkea hyvää teille ja palataan asiaan taas. Pitää katsoa ihmiset kokonaisuutta. Hei hei. Katos tonne noin. Ei me nyt lähetä mihinkään. Nyt ei mennä mihinkään. Nyt. Just sinne. Siellä on Sauli Niinistö. Siellä on jo aika monta sellaista tyyppiä mennyt kuule tuossa ohi, mikä on sunki ruuan hintaa nostanut. Koko aika ruuan hinta vaan kallistuu ja safkat huonontuu. Vai mitä? Mihin tulit? Eikö se ole kasvanut ihan kauheasti tää kaveri? Tää on ihan ihan kauheasti kasvanut tää. Kattokaa, silmät kiiluu siellä. Milläs me saadaan ne kiilumaan? Se pitää olla se oikea kulma, niin se kiiluu kunnolla. Kyllä tollasilla silmillä näkee. Katos tänne. Kiiluu hyvin. Eikä kiilu. Tää on niin kiltti kissa. Tää on niin kiltti kissa, että lähes kehräämään. Kehräämään. Kehrääs vähän. Et sä lähde mihinkään. Ei tänne uskalla. Sua ei uskalla täällä laskea mihinkään. Äläkä työnnä sitä pyllyäs mun nenää. Hei. Vittu, te lähtee. Et lähde nyt mihinkään. Nyt katsellaan siinä. Sun on ihme tarve aina. Teidän kissoon on ihme tarve aina tutkia paikkoja. Mennä pitkin. Joks lähti käyntiin? Äläs me. Kölli nyt siinä mahan päällä. Nyt tuolla on katsojia. Jos oikein hyvin käyttäydyt, ne lähettää sulle vaikka jotain kalapullia. Tai lahjakortin, vaikka ei alkoon, mutta tonne jonnekin sekatavarakauppaan, niin sieltä saisi vaikka silakoita. Silakoita sais sulle. Häh? Pitkän matkan päästä tulit sinäkin suli tänne. Tämmönen kaveri tähän nyt tuli sitten. Se ei katso yhtään itseä. Mä en tiedä vierastaako se tuossa, kun lärvi paistaa. Lärvi paistaa nimittäin tuossa, tässä näin.
No siellä on Suomen suurimmat huijarit siellä telkkarissa näkyy. Nyt ne taas pomppii siellä kapitalistipileet. On parhaat ja siellä köyhän rahat juhlitaan. Köyhältä viedään viimeinenkin nakkipalanen, että kapitalistit pääsee pomppimaan tuolla linnassa. Toi on just oikeasti tota tekopyhyyttä parhaimmillaan tuolla linnanjuhlissa. Sultakin viedään se viimeinen nakkipala suusta pois. Kokoomus sen vie. Sitä perustellaan, että pitää tasapainottaa taloutta ja sitten pitää kaikkea turhuuteen paskaa sitä rahaa laittaa. Sitten puhutaan arvoista. Kyllä näillä on arvot ihan hukassa näillä tyypeillä, ketä tuolla taas pomppii. Ai niin, semmoinen remarkki, että vittu VHS-nauhuri. Siis Panasonic teki nyt sellaisen tenän mulle, että niitä ei pitäisi seisottaa. Talon ainoa puolinopeusvideonauhuri. Niin tota, se teki semmoisen jutun mulle, että se sanoi rauskis, sieltä lähti joku muoviratas kävelemään ja tota, sitä rataa. Mut joo, koitas kölliä siinä. Mennäänkö iltapalalle kohta? Mennäänkö? Tää on jännä ilmiö, tää se loistaa toi kissan silmä tonne. Katos tonne. Hei. Ei näe. Nyt se loisti taas vähän. Jännä ilmiöhän tää on. Jees. Ajattelin tehdä teille tällaisen live-videon tässä. Hei, nyt et lähe. Siellä on kuule juttuja, mitä ei sun tarvi mennä tutkimaan. Sä oot kuulemma joulukuusen jo kaatanut tai yrittänyt. Kiipes kuulemma joulukuuseen tää kaveri. No nyt alkaa jotenkin hermostuttaa, kun häntä käy. Täällä mä en sua laske. Mä vien sut tonne toiseen huoneeseen kohta. Pääsit alakertaa köllöttelemään. Tää tuli mulle hoitoon nyt tää kaveri. Tällainen tuli hoitoon. Sille pitää antaa iltaruokaa. Täytyy, sitten kun tää tarvii laittaa jonnekin rekistereihin, niin mä siirryn sitten sammakoihin. Mä otan sammakon lemmikiksi, rupisammakon. Ja tota, ei tarvii rekisteröidä. Koko aika tää vahtii niin kuin jotain ketkuahan, tää miettii, että minne sitä lähtis. No minne sä oot menossa? Minne sä olet menossa? Tällainen kaveri tähän tuli. Kattelee maailman menoa. Miksi et sä lähde käyntiin? Sanois hurhur. Ei se sano hurhur. Ei sano hurhur. Miau! Ei sano mua. Nonni, sanoiko se mau? Se sanoo mau. Nonni, jatketaan harjoituksia. Millä mä saan tämän poikki? Nonni. Hei, et lähde mihinkä nyt. Käy siihen köllimään nyt. No. Köllit siinä vähän. Katos kuka tuolla. Katos tonne. Kato mikä siellä. Tuolla noin. Täällä. Siellä. Mikäs siellä on? Hyvää päiväuniaikaa. Täällä puhutaan, että tota, nyt tämä uusi sähköverkko Carunalta on tullut varoitus, että ennakoimaton hintojen nousu voi olla tulossa. Ja kohtuullisen tuoton malli olisi tähän syynä. Tota, jos meillä olisi, sanotaan nyt näin, että meillä olisi kommunismi täällä valloillaan.
niin tällaistahan ei pääsisi tapahtumaan. Se homma vaan ruksuttaisi. En mä, siis nythän tietysti taas jotkut ymmärtää, että mä niin kuin olen kommunismin puolista. En oo, mutta mä olen tietyllä tavalla joidenkin asioiden niin kuin kansallistamisen puolella, että tota, valtion pitäisi hoitaa ne X-asiat. Niistä mä oon puhunut niin monta kertaa. Jos valtio hoitaa sitä hommaa, tai sekin on tietysti meidän päättäjistä kiinni. Osahan niistä on näitä, että pistetään, niin kuin demarit on oikeasti, tota, nyt ollut kyllä mun mielestä, niille ei pitäisi kirstunvartijan lupaa edes antaa. Siis tekstiviestillä tehdään näitä, niin kuin tiedätte, nämä Sanna Marinin hommelit, mutta ei tämä kokoomuslainenkaan politiikka nyt sitten välttämättä, tota, pitäisi löytää sieltä välimaastosta joku semmoinen hyvä toimintasuunnitelma, minne mennä eteenpäin, mutta ei tämä nyt ihan mun mielestä hyvältä vaikuta tämäkään. Huoltovarmuuden heikkenemiseen ja puhtaan siirtymän hidastumiseen. Joo. Mä sanoin siitä silloin, kun sitä lakia tehtiin, että kuluttajille täytyy ruveta maksamaan siitä, että kun tulee sähkökatkos, niin yritykset sitten lähti pyörittämään sitä hommaa silleen, että kannetaan kovasti sitten niin kun, tai kaivetaan kaapelit maan alle ja tota, kaikkihan sen tietää, ketkä sen niin kun siihen juttuun niin kun maksumieheksi joutuu. Sehän on ihan selvä asia. Mun mielestä olisi voitu mennä sillä vanhalla systeemillä. Onhan se ihan kiva, että kuluttajien etua ajatellaan, mutta ei se tule toimimaan tällaiset lainsäädäntöhommat, niin ellei valtio itse hoida niitä asioita, niin ei täällä tota, mitään hyvää ole tulossa. Hetkinen, pörssisähkön hinta, paljon se muuten nyt mahtaa olla? Hei, jaa, yöllä on kohtuullishintaista kyllä. Alkaa tuossa puolelta yö. Ja kyllä se vähän näköjään helpottaa huomenna tuo pörssisähköhinta. Kello helpottaa toi hinta. Se on ihan hyvä asia se. Tuli iso sähkölasku muuten tässä. Se johtuu siitä, että tota, tässä on nyt jouduttu lämmittämään ja tässä on lämmityskuluja ihan älyttömästi ja näin. Vaikkakin pörssisähkön hinnasta, niin jokainen ikinen kilowattitunti on ollut miinusmerkkistä. Mutta tuleehan siihen tietysti toki siirrot päälle ja tällaiset. Mutta silti tässä jäi kyllä voiton puolelle nyt sillä temppuilulla. Koska mä en niin sanotusti tuhlannut sähköä. Mä tota, tein sellaisia juttuja tässä nyt, mitä piti tehdäkin. Täällä on nimittäin pörssisähkön hinta jäi nyt. Missäs täällä nyt on? Tuossa paljon sitä pörssisähköä. Missä täällä nyt on se hinta? Täällä on mennyt yhteensä 1720 kilowattituntia ja siis pörssisähköä 1720,46, niin tämän koko paskan hinta on ollut miinus 0,1629 senttiä kilowattituntia. Täällä on vielä miinus 2,20 euroa. Mutta silti täällä on, totta kai silti on laskua, kun on siirrot ja
verot ja sun muut, että eihän toi nyt ilmasta toi sähkö ollut, mutta tota, tässä tapauksessa siitä kyllä hyöty aika paljon. Mä veikkaan, että tässä nyt seuraava lasku, firman lasku tulee olemaan joku, olisiko 2 hunttia ja sitten mun lasku olisi ehkä joku 50. Katsotaan nyt sitten, paljon se sitten tulee olemaan. Mutta joo, toi on tossa jo hoidossa mukavasti toi firman lasku. Sitten tosta. Noin. Pienempi lasku se on kuin viime lasku. Että silleen kun ajattelee, että kyllä ne miinus 50 senttiset kannatti sieltä hyödynnellä. Toki. En olisi saanut kaikkea tehtyä. Palokunta tuli pari päivää sitten antaa kokkausvinkkejä. Täällä on tällainen palanut uuni juttu. Mulla on kerran käynyt silleen, että kännissä ruokaa ja se vähän sitten unohtui sinne ja huoltomies pyyhkäsi ovesta sisään ja pisti hellat kiinni ja avasi ikkunan ja ei se ollut mua saanut kuulemma hereille, mutta se oli jättänyt lapun pöydälle, että sammutin uunin ja avasin ikkunan, terveisin huoltomies ja sitten siellä oli semmoinen vitun hiilelle kartunut palannut semmoinen niin kuin uunivuoka uunissa ja helvetillinen päänsärky ja johtui kyllä osittain rapulasta, mutta varmaan johtui myöskin osittain siitä vähän siinä niin kuin siitä sauhusta, mutta sellaistakin voi joskus päästä kulkaa käymään. Ei se siitä niin kuin miksikään sinänsä muuttunut, että ihan hyvältähän se niin kuin silleen vaikutti, että oikein hyvä homma oli. Hyvä homma oli, joo. Tällaista se on, kuulkaas, tää letunpaisto täällä itsenäisyyspäivänä. Joo. Mites tää täällä nyt tänään menee sitten tää homma taas? Mä oon tässä miettinyt, että mä mahdollisesti lähden nauhoittelemaan linnanjuhlot, mutta mä otan ainakin päiväunet nyt tässä ja mietiskelen kovasti, että mahtaako uni mennä miten pitkälle. Huomenna on nimittäin taas aika rankka päivä siis silleen että on sädehoidot taas ja on kaikki himmelit tässä olemassa. Katsotaan, mitä tulevan pitää. Semmosta se on, kuulkaa. Sitä voi hyvin mennä. Oot näköjään tehnyt sitten ton kanavas jo kuukausi sitten. Mutta siitä se sitten lähtee. Siitä se sitten taas lähti. Ja näin poispäin.
Ai ai, nämä on hyviä nämä keksityt nimimerkit kyllä. Joo, tämä on ihan hyvä. Hyvä vastusta kyllä. Kaikin puolin. Tämä on hyvä asuste. Mut juu. Monet ne linnanjuhlat tänään muuten alkaakaan. Mä en ole ihan nyt varma tästä, että no en mä jaksa nyt katsoa, että mikä se nyt oikeasti sitten on. Toivottavasti ladata tässä. Mä en oikein tiedä, mä luulen, että mä en tiedä, mitä siellä linnassa niin oikeasti pitäisi juhlia. Itsenäisyyttähän meillä ei oikeasti enää ole. Ei, valtio, millä ei ole omaa valuuttaa tai päätäntävaltaa, ei ole itsenäinen. Ja onko se sitten semmoinen muistojuhla, että siellä muistellaan sitä itsenäisyyttä vai mitä, mutta ei se mun mielestä itsenäisyyspäivän vastaanottu kyllä ole. Mun mielestä. Mun mielestä se ei ole sitä. Mä en oikein tiedä, mitä tuliaisia sieltä. Jos sä haluat jotain sieltä tuoda, niin tuo jotain paikallista musiikkia, niin kuunnellaan sitä. Jotain sellaista kevyttä diskomusiikkia, niin kuunnellaan sitä sitten tuolla Pasiradiossa. Se voisi olla ihan kiva. Siellä ei varmaan levyt kauheasti maksa. Jos sellaisia siellä on. Jotain, siis nimenomaan paikallista, että ei tätä normaalia populaaripaskaa, vaan sitä paikallista saa sitten tuoda, jos haluaa. Sellainen pikku vinkki. Sehän olikin taas näköjään tämmöinen feikki nimimerkki siellä, mikä käytti muitten nimiä. Mutta joo, sieltä Taimaasta, niin jos niitä levyjä sitten saisi, siellähän on niitä ihmisiä liikenteessä, niin jos niin kun haluatte tänne jotain tuliaisia tuoda, niin paikallista musiikkia, kiitos, se olisi ihan kiva juttu. Mitäs meillä on muuten, missä se oikeasti lukee? Miksei se voi lukea tuolla? Se ei lue. Mut joo, en mä tiedä, siis kyllä noi... Sais olla kyllä mun mielestä valtiohallinnassa nämä tietyt jutut, niin se olisi kaikista paras. Paljon tää nyt näytäs nytte. No etkö voi kuvata mittarista? Ei näy. Missähän se nyt sit näkyy? Tossa se näkyy. Meni kuvas nyt. Näkyisikö se tossa kohtaa? Mersun koeajan video. Nyt se täytyy muuten laittaa se mittarilukema tohon. Menee tohon 476. Ton verran siellä on. 476. Neljä, seitsemän, kuusko toi nyt sit on? Kenäs? Katsomassa. Pikaisesti paljon se nyt sitten on. 476
Mihin mä sen kirjoitan ylös tonne? 4, 7, 6, 7, 6, 0, 7, 6, 0. Noin. Onks tää nyt sitten? Onks se tuolla kanavalla? Liitä, enteri. Sitten mennään tänne. Tosta lähtee. Missä täällä on muokkaa? Ei oo, toi ei oo oikee, toi pois. Mä laitan sen lukemaan tonne, kun tää ei ikinä ei opi muistaa. Niin laitetaan sen tohon. Noin. Nyt se on tallennettu. Paljos me ollaan nyt ajettu? Paljon sille tuli äsken muuten mittari? Tuliko sinne 550 000? Niinkö se teki? Paljon mä oon tuolla ajanut? 73 000 mä oon tuolla vasta ajanut tuolla autolla. Pitäis vielä punnertaa. km pitäisi vielä punnertaa eteenpäin, niin saisi 100 tonnia täyteen. Missä sitä lähtisi käymään? Jossain pitäisi lähteä käymään. Terapeuttisia, iloisia ajelukilometrejä. En tiedä, miten sitä joulua sitten viettelisi. Ei se Suomi ole itsenäinen maa, ei mun mielestä ole. Kyllä mä niin kuin sanoisin, että oma... Niin, tossa oli hyvä esimerkki muuten, toi Nokian bisnekset meni vituiksi, kun Jenkkilän suurin puhelinoperaattori ottikin Ericssonin kamoja. Niin, ne on varmaan saanut suhteessa halvemmalla, kuin Ruotsissa on kruunu, kun ne ei lähtenyt tuohon europelleilyyn. Mä luulen, että se on ollut yksi osasyy siihen hommaan. Mä en usko, että nämä tällaiset teleoperaattorit tyyliin Nokia, Ericsson ja mitä näitä nyt sitten onkaan, että ne olisi hirveän paljon eri tasolla. Mä luulen, että ne on ihan samalla tasolla. Niin mä luulen, että se hinta ratkaisi siinä. Ja kun toinen ei ole sitten eurossa, niin se oli sitten... Dollareissa ajateltuna varmaan halvempaa. Että tällä se nyt sitten on. Tällaista se nyt sitten oikeasti on, että... Niin, ja tällaisia valeuutisia täällä Ylen sivuilla lukee, että suurin osa kansalaisista on sitä mieltä, että EU on hyvä juttu. Missähän se valeuutinen nyt taas olikaan? Jossain se lukee. Mä en usko, että markalla oltais kusessa. Että kyllä luulen kovasti, että... Kovasti luulen, että kovasti luulen sitä, että kovasti oltais paikalla. Nämä jutut on nyt taas vähän sellaisia, että eiköhän tosta taas jouta lähtemään. Veikkaan näin. Mutta joo, tällaista on tää elämä välillä. Tällaista tää on välillä tää.
elämän kevät. Mutta nyt mä taidan ottaa, kuulkaas, noin pikku unet tossani. Ruokalepo. Monelta ne linnanjuhlat alkaa. Mistä mä sen löydän? Jostain pitäisi löytää TV1-ohjelma. TV-opas, onko se tuolla? TV1. Paraati tulee kohti linnanjuhlia. 18.50, en mä tiedä. Jos en herää, niin en herää. Sitten jää näkemättä ja nauhoittamatta. Ei ole nyt niin tärkeä asia. Jees! Joo. Katsellaan taas ja kiitos reilusta osanotosta. Moi moi. Hyviä unia. Mitenköhän mä saisin tämän silleen, että... Onkohan näille kännyköille olemassa mitään semmosia... Tää ei oo kyllä hyvä tässä. Täytyy etsiä toinen kohta tälle. Täytyy katsoa, keksis mä tälle jonkun. Toisen paikan ennen kuin mä... 8.8. Uskaltaisinko mä tempasta tota... Uskaltaisinko mä laittaa... Vähän reippaammin tätä. Laitetaan nyt vaikka 25, ei tästä nyt varmaan huonosti tule, kun sitä otetaan tuohon. 25. Ihmiset vaan täällä sotii, valtiot sotii ja Putin varmaan kohta tulee tänne. Mä veikkaan, että tästä tulee muuten tapahtumaan semmoinen juttu. Se on ihme, että... Ihmiset ei näe tätä maailman tilannetta silleen. Yritettäis olla vaan... Mihin mä laittasin tän kuvaamaan, että... Mitäs täällä? Tää on hyvä levy. Katsokaa, Teija Sopanen esittelee uusia iskelmiä. Voiko tässä oikeasti olla 33,5? Voi tässä olla. Näytelevy ei myytäväksi. Tällaiset kelpaa tänne varsin hyvin. Tää on vuodelta 62. Tässä on uutuuksia. Siis vuodet 62. Tällainen kelpaa kyllä. Mitäs tässä on sitten muuta? Ei mitään muuta. Kyllä tässä nyt vielä vähän on. On tällaista. Tässä on muuten Bachia. Johann Sebastian Bachia on tässä. Vähän klassistakin kamaa. Tuossa tuota. Sitten täällä on pari levyä, missä ei ole tuota... Jouluvirsi. Nää täytyy laittaa kulkuriin. Tässä on jo vähän... Nää tuli bonuksena nää. Tässä on vähän lohkeemmin haittaa. Ne oli siis bonuksia. Näinhän näitä ei saisi pitää, mutta tässä kohtaa nyt ei kauheasti haittaa, vaikka se silleen siinä on. Nyt lähdetään
katselemaan, mitä tästä löytyy. Kuutamo Serenadi. Tällainen levykki tässä. Oi niitä aikoja. Lukee rikki B. Katsotaan, mitä täällä on. Mitä rikki se B nyt sitten on? B. Ei tässä mun mielestä ainakaan mun silmää näytä, että tässä on. Joo, se oli hius, se lähti pois. Tämähän on ihan hyvä. Rikki B. Lukeekohan siinä rikki B? Ei siinä kyllä lue. Mun mielestä tää on ihan täyttä kamaa. 1952. Tässä on hyvää musaa. Iso isän olkihattu. Tapio Rautavaaraa, vuodelta 51. Sininen uni. Tämähän on kaunis kappale. Minä soitan sinulle illalla. Matti Louhivuori. Henri Stiiliä ja Kotkan Kerttu, Veikko Lovin esittävänä. Tämä on muuten helvetin hyvä levy. Tämä on verrattain uusista painosta vuodelta 80 valittujen palojen toi levy. Mutta katsotaan, saadaanko me. Sitten täällä on joku lauantain toivotut klassikot. Mitäs biisei tässä on? Uralin pihlaja. I Love Paris. Siis Suomessa toivottua levy oli siis tämä, missä oli, en mä jaksa katsoa kauan. Lauantai toivotut klassikot. Reppurin laulu. Minun kultani kaunis on, tällainen levy. Suomessa toivottua, laula kanssamme kolme. Tulipuna ruusut, kulkurin valssi. Nyt alkaa muuten olla ihan hyvää monipuolista matskua täällä. Glenn Milleri Band and His Orchestra. Tämähän on siis formaatti ainut oikea. Siinä on Beethovenin sinfonian numero 5 und 8. Tällainen levy on tässä. Ja katsotaan sitten, mitä muuta täältä löytyy. Tämä on kans muuten hyvä levy oikeasti. Juha Vainion Sellaista elämä on. 83 vuodelta tämä tällainen LP-levy. Vanhoja poikia viiksekkäitä. Kotkan poikkii ilman siipii. Sellaista elämä on. Se on sellaista. Se vaan on. Hei, tässä on tää hyvä biisi. Yleisessä saunassa. Vaittelias Vallesmanni, naapurin sähköurut. Näitä me seuraavalla jaksolla tulemme vielä kuulemaan. Ja näinhän siinä nyt sitten kävi, että mä lähdin tälle rintamalle. Mä lähdin nyt sitten keräilemään näitä. Ei mulla hirveitä rahoja ole varaa ruveta laittamaan tähän keräilyyn, mutta muutaman kympin pistin kiinni. Muutaman kympin pistin kiinni ja katsotaan, miltä tää näyttää. Tämähän on lähes virheetön. Ihan pieniä narvoja tuossa on. Kyllä sit varmaan rips kuuluu. Toivottavasti en neula hyppää, mutta siis joo. Lievestuoreen Liisa. Noitakin muuten pystyy pikkasen varovasti hiomaan noita narmuja, mitä täällä mahdollisesti on.
tässä ei ole kuin sormenjälkiä toisella puolella. Toisella puolella on ihan pieni, on tos pieni narmu, mutta sehän näiden närpeilevyjen sellainen huono puoli on, että niihin tulee helposti niitä narmuja. Sormenjäljet ei haittaa juurikaan. Kyllähän nekin kerää. Miten tää nyt meni näin epämääräisesti tänne? Levypusseja pitäisi jostain keksiä. Levypusseja pitäisi oikeasti keksiä jostain. Siis niitä sellaisia... Missä reijässä tää nyt oli? Laitetaan se nyt näin pöntöhansaan. Onko siinä nyt silleen oikein? Sitten tuli tällainen levy. Irvin Goodman, Esa Pakarinen. Tääkin on vanha levy. Veksi Salmi. Finlevy-tuotantoa. Vilkas taas nyt sitten, miltä se... Täällä on oikeanlainen paperipussi. Tämä on ollut Sirpan levy joskus. Teosto Kaikki oikeudet pidätetään. Tee vuosi lukemaan. Säveltänyt suureen maailmaan lemmin sittenkin Irvin Goodman, Esa Pakarina. Tämä on muuten paha paikka, jos joku nyt kun katselee videoita, sitten ruvetaan toivomaan. Niin missä se? Tuupo Vaarassa 25. Soittajan maanantai. No niin, laitetaan tää. Mulla on itselläni sellainen tyyli, että tää avoin osa tälleen ja sit se tänne ylös. Eli kun sä otat tän, sä otat ton tosta, niin se ei pääse tippumaan tosta, vaan se on, tää on ihan hyvä kuntoinen levy. Rajua huulen heittoa alusta loppuun ja päinvastoin. Irvin Goodman ja Esa Pakarinen. Tällainen levy oli täällä. Kyllähän näitä tietysti täytyisi ehkä näissä paremmissa tai näissä harvinaisemmissa levyissä voisi pitää tätä muovisuojaa tässä. Kyllähän se säästää. Näitä pitäisi oikeasti näitä muovisuojia laitella. Sitten on tämmönen. No joo, siis siinä oli Sibeliusta ja Mozarttia. Vähän klassistakin musaa on hyvä olla olemassa. Toivekonsertti 48. Tällainen levy. Näyttäisi siinä olemaan Sivo Salminenkin. Mitäs biisejä tässä muuten on? Tip, tip, tippuu. En päivääkään vaihtaisi pois, jos kondyktöörin naittaa. Paula Koivuniemen muuten vanha biisi. Tästä on Kai Hyttistä. Kun rakkaus voittaa. Freddy. Eikö tossa oikeesti ole Simo Salminen? Miksi et on se tossa? Jos se on toi tip tip tippu on Simo Salmisen biisi. Joo, en mä jaksa katsoa. Tai jaksasko sen katsoa? En mä jaksa nyt katsoa, että missä kunnossa. Ja sit täällä on jotain... Vivaldin 4 vuodenaikaa. Siinä. Tää on kans ihan... Vaatii varmaan, ei ihan ehkä kaikille sovellu tällainen musiikki, mutta eihän sitä tiedä, vaikka sitä Pasiradiossa vielä jossain kohtaa sitten soitettaisiin. Laitetaan tänne laukkuun. Mun pitäisi jostain löytää lisää noita levyhyllyjä, niin nyt LP-levyhyllyjä tällä kertaa. Siis niinku, että pärjäisi.
sellaisia tuotteita, tuossa tupsahti. Kattelin tuossa taas tätä. Mitä täällä tapahtuu? Joo. Tällaisia kamoja. Ilmestynyt sitten tollasii. Löytyy, että kyllä se siitä. Rohkeutta olla sinun puolellasi. Kyllä nämä on niin kuin... Joo. Sinun puolellasi nyt tuli tämä sotku-uudistus. Rohkeutta olla sinun puolellasi. Kyllä, kyllä. Tähän on hyvä taas lopettaa. Siinä oli, kuulkaa, niitä löytöjä nyt sitten. Ei muuta kuin mukavat viikonlopun jatkeet. Moido.